Väitöskirjani aihepiiri Social Media in Business to Business Companies Innovation, eli sosiaalinen media business to business yrityksien innovaatiotoiminnassa. Yhden yleisesti kaikilla varmaan teistä on jonkinlainen mielikuva ja käsitys sosiaalisesta mediasta ylipäätään tai erilaisista sosiaalisen median palveluista, joita on hyvin paljon erilaisia olemassa. Ja näistä teidän käsityksistä tai mielipiteistä huolimatta se on aika yleisesti tiedossa, että sosiaalisen median palveluiden käyttö on huomattavasti kasvamassa ja tosi monet ihmiset käyttää sosiaalisen median palveluja. Suomessa esimerkiksi noin puolet ihmistä käyttää Facebookia, joten on kyse ilmiöstä, joka on nousemassa ja yleistymässä. Kuitenkin tästä käytöstä, yleisestä käytöstä huolimatta on monia semmoisia alueita, missä sosiaalisen median käyttö on aika vähäistä. Muun muassa, miten business-to-business-yritykset käyttää sosiaalista mediaa ja erityisesti, miten business-to-business-yritykset hyödyntää sosiaalista mediaa tuotekehityksessä ja innovoinnin yhteydessä. Ja monet yritykset onkin todennut, että sosiaalinen media on jotain vaan tämmöisille kuluttajayrityksille, eikä sovellu tämmöiseen bisnekseen, jossa tehdään vaikka junia tai tehdään sitten jotakin laajoja järjestelmiä tai ohjelmistoa tai jotain muuta. Ja tämän takia tässä väitöstyössä keskityttiin tämmöiseen alueen, missä sosiaalisen median käyttö on vähemmän ymmärretty ja hyödynnetty. Ja erityisesti pyrittiin katsomaan semmoisia mahdollisuuksia ja toisaalta niitä haasteita, mitä tämän tapaisilla yrityksillä on, kun sosiaalista mediaa hyödynnetään. Ja tätä varten otin tähän muutamia esimerkkejä, jotka koittaa havainnollistaa sitä, että kyse ei ole pelkästään Facebookin tai Twitterin tyyppisistä sovelluksista, vaan sosiaalinen media voi olla esimerkiksi tämmöinen alusta, millä yritykset voivat tehdä muun muassa samanaikaista suunnittelua yhdessä, eli voivat reaaliajassa pyörittää erilaisia tällaisia koneen suunnittelun malleja, CAD-malleja, tehdä niihin muutoksia, nähdä reaaliajassa, mitä ne muutokset, miltä ne näyttää, mitä se tarkoittaa, käydä keskusteluja muun muassa näiden eri toimijoiden kanssa, että mitä vaikka muutoksia haluaisin tähän malliin, tai mikä siinä toimii, mikä ei toimi. Ja tällä tavoin toimimalla yritykset pystyvät nopeuttamaan tietynlaisia prosesseja. Esimerkiksi voidaan nopeammin tehdä kehittämisprojekteja, saadaan talteen kaikki se tieto ja kaikki ne keskustelut, mitä käydään, kun tämmöisiä malleja ja tuotteita kehitetään. Ja sitä kautta se tieto myös jää talteen ja on helposti myöhemmin löydettävissä. Niin tässä on semmoinen yksi uudenlainen tapa hyödyntää sosiaalista mediaa B2B-yrityksissä. Näitä on tietenkin hyvin monenlaisia ja erilaisia. Tässä on toinen, minkä otin vähän tämmöisen kanssa erilaisen ääripään siitä, mitä se voi tarkoittaa, jos sosiaalisessa mediassa tehdään tuotekehitystä, niin tässä on esimerkki tämmöisestä Second Life-virtuaalimaailmasta, jossa kuka tahansa voi mennä tänne vaikka omalla tietokoneellaan tänne virtuaalimaailmaan ja sitten kokeilla, minkälaisia erilaiset muutokset, miltä ne näyttää. Eli esimerkiksi valita tässä tapauksessa jonkun talon seinään uudenlaisen materiaalin, uudenlaisen värin, vaihtaa katon tiilikatosta joskus toisenlaiseksi peltikatoksi vaikka ja nähdä, miltä se näyttää. Mutta samaan aikaan käydä keskustelua myös näiden suunnittelijoiden kanssa, jos ne suunnittelijat ja vaikka arkkitehdit on tuolla virtuaalimaailmassa samaan aikaan, niin käydä keskustelua siitä suunnitelmasta ja kuinka hyvin se suunnitelma vastaa esimerkiksi tämän kyseisen asiakkaan tarpeita. Ja tällä tavoin nämä sosiaalisen median palvelut mahdollistaa aika semmoisen niin kuin syvällisen, visuaalisen ja semmoisen immersiivisen kokemuksen siihen, että miltä joku tuotteet näyttää ja missä on semmoisia asioita, mitä kannattaisi vaikka meidän yhdessä muuttaa tai parantaa. Ja näistä esimerkeistä niin lyhyesti kerron sitten tarkemmin vähän tästä omasta väitöskirjan aiheesta, eli tavoitteena siinä oli nimenomaan katsoa tällaista aluetta, kun sosiaalista mediaa hyödynnetään ensinnäkin tämmöisissä B2B-yrityksissä ja niiden innovoinnissa,
ja myös niin kuin asiakasrajapinnassa. Se oli tämmöinen keskeinen käsite tässä omassa työssä, eli mietittiin sitä, että kun tuotekehitystä tehdään nimenomaan niin kuin asiakkaiden kanssa, otetaan niitä asiakkaita, loppukäyttäjiä, muita toimijoita mukaan sinne sosiaaliseen mediaan, eli ei pelkästään yritys käytä sitä sosiaalista mediaa itse tai sisäisesti. Ja kun tällaista lähdin tutkimaan, miettimään, että minkälaisia haasteita siellä on, minkälaisia uusia mahdollisuuksia tämmöisessä ympäristössä on, niin törmäsin aika lailla nopeasti semmoiseen ilmiöön, että saattaa olla, että jos puhutaan tämmöisestä aika matalan kypsyystason käyttämisestä, sosiaalisen median käyttämistä esimerkiksi yrityksen sisällä, niin ei välttämättä ole hirveästi eroja, mikä se yritys on. Onko se P2P-yritys, onko se P2C-yritys tai onko se jotain muuta, jos sitä käytetään vain sitä sosiaalista mediaa sisäisesti tai jos sitä sosiaalista mediaa käytetään vaikka kuluttajien kanssa kommunikointiin. Mutta sitten kun lähdin tutkimaan tarkemmin niitä semmoisia case-esimerkkejä ja tein haastatteluja yrityksistä, jotka hyödyntää sosiaalista mediaa, niin äkkiä alkoi löytyä semmoisia uudenlaisia haasteita, että mitä se tarkoittaa, jos joku P2P-yritys, vaikka valmistavan teollisuuden yritys, ottaa asiakkaita mukaan tuotekehitykseen, niin minkälaisia haasteita siellä on ja toisaalta mitä nämä työkalut voi tarjota. Ja koko ajan oikeastaan tässä, kun kävin läpi erilaisia tutkimuksia, niin havaitsin, että aika vähän loppupeleissä on tutkittu tämmöistä aihepiiriä, kun mennään yhä syvemmälle siihen, että asiakkaat otetaan mukaan siihen kehittämiseen, eikä asiakkaat ole vaan tämmöinen yksi resurssi, jolta kysytään yksipuolista tietoa, vaan ne asiakkaat on oikeasti suunnittelemassa sen yrityksen kanssa jotain, kehittämässä yrityksen kanssa ideoita, konsepteja, tai ihan tekemässä tuotekehitystä ja siihen liittyvää testausta. Ja silloin tämän väitöskirjan aihealue niin kuin pureutuu tuohon leikkauspintaan, eli ei pelkästään tai ei yleisesti sosiaaliseen mediaan, ei yleisesti innovointiin, eikä ei yleisesti business-to-business-yrityksiin, vaan siihen, että miten tässä yhteydessä, miten P2P-yritykset hyödyntää sosiaalista mediaa innovoinnissa. Yhtenä tämmöisenä aihealueena, mitä tässä väitöskirjassa tehtiin, oli tämmöinen sosiaalinen asiakkaalta oppimisen malli, mikä pyrkii havainnollistamaan sitä, että minkälaisia asioita ne yritykset esimerkiksi siellä sosiaalisessa mediassa voi tehdä asiakkaiden kanssa. Ja tässä mietittiin sitä, että itse asiassa sosiaalisen median toimintatavat eroavat aika paljonkin riippuen siitä, että halutaanko jotain tällaista hyvin sellaista rikasta informaatiota, niin kuin nämä virtuaalimaailmat vaikka, että halutaanko nähdä niitä tuotteita siellä virtuaalimaailmassa, vai halutaanko vaan keskustella, esimerkiksi chatata tai käydä tämmöisiä keskustelua jonkun asiakkaan kanssa. Toisaalta ne monet sosiaalisen median palvelut eroavat juuri tässä vauhdissa, että kuinka nopeasti sieltä sosiaalista mediasta voi saada palautetta. Eli toiset sosiaalisen median palvelut on semmoisia, että palaute saattaa tulla hyvin hitaasti, ja toiset on semmoisia, että ihmiset vaikka reaaliajassa näkee ja kännykkään tulee viestejä, että hei, nyt on tullut jotakin uutta, mitä tarvitsisi huomioida. Ja samaten havaittiin, että aika paljon tässä on kyse siitä, että kuinka paljon erilaisia sidosryhmiä on mukana sosiaalisessa mediassa. Että jos on huomattavasti yksinkertaisempaa olla vuorovaikutuksessa sosiaalisessa mediassa, jos on pelkästään tehdään yhden asiakasryhmän tai yhden sidosryhmän kanssa, vaikka suorien loppuasiakkaiden kanssa. Mutta jos siellä on mukana esimerkiksi loppuasiakkaat, jos siellä on mukana toimittajat, niin silloin tästä kuviosta tulee huomattavasti haastavempaa. Ja siitä muun muassa valinnasta, että mitä sosiaalista mediaa käytetään, tulee tietenkin haastavampaa. Ja sitten ihan viimeisenä käytiin läpi sitä, että minkälaiset tämmöiset interaktiomuodot on mahdollisia. Eli kaikki, jotka on sosiaalista mediaa käyttänyt, niin tietää, että sitä voi käyttää hyvinkin tämmöisenä niin kuin yksisuuntaisena tapana, eli voi vaan vaikka lähettää toisille viestejä. Toisaalta se voi olla tämmöistä vuorovaikutteista, että viestejä lähtee molempiin suuntiin, mutta sitten pisimmällään se on sitä, että koko yhteisö keskustelee keskenään. Esimerkiksi asiakkaat keskustelee keskenään ja saattaa ratkoa myös toistensa ongelmia sosiaalisessa mediassa. Ja tämä malli on myös saatavilla, jos sitä haluaa kokeilla, niin tuolla meidän nettisivulta pääsee kokeilemaan esimerkiksi omaan yritykseen, miltä se voisi näyttää, jos,
jos miettii oman yrityksensä ratkaisua, niin miten se hahmottuu tällaisten dimensioiden kautta ja mihin suuntaan se yritys voisi esimerkiksi lähteä viemään eteenpäin omaa kehitystä. Muutama ihan lyhyt tämmöinen implikaatio, mitä halusin nostaa esille omasta väitöstyöstä ja mitä mediakin oli havainnut, niin yksi keskeinen asia tietenkin tässä kaikessa, mitä olen selvittänyt, on se, että on selvää, että tämmöinen asiakastieto ja asiakasymmärrys on semmoinen, mitä voidaan aika paljon lisätä sosiaalisen median toimintatapoja hyödyntämällä. Voidaan paremmin ymmärtää omia asiakkaita, niiden tarpeita, niiden kehittämishaluja esimerkiksi tuotteisiin ja palveluihin liittyen. Ja toisaalta sitten sosiaalinen media tarjoaa monenlaisia hyötyjä, kun sitä hyödynnetään tämmöisessä yhteydessä. Esimerkiksi sen, että tuotekehitysaikaa on mahdollista lyhentää ja on muutenkin mahdollista syventää sitä yhteistyötä toimijoiden kanssa, joka sitten voi johtaa monenlaisiin etuihin. Mutta sitten toinen puoli tätä yhtälöä on tietysti se, että mitä se sitten vaatii, kun yritykset ajattelevat hyödyntää sosiaalista mediaa tämmöisessä yhteydessä, niin se toinen puoli on se, että usein vaaditaan muutoksia siihen tapoihin, miten toimitaan. Esimerkiksi se, että asiakasta ei kohdella vain tämmöisenä informaatiolähteenä, vaan asiakkaan kanssa oikeasti tehdään yhdessä. Asiakas on tämmöinen yhteisluoja, jonka kanssa arvostetaan sen panosta siihen yrityksen tuotekehitykseen. Ja toisaalta se, että ne toimintatavat sitten edellyttää monesti sitä, että joudutaan avaamaan tätä tietoa asiakkaille. Joudutaan antamaan vaikka ne varhaisemmassa vaiheessa olevat suunnitelmat asiakkaan käsiteltäväksi ja nähtäväksi ja muutettavaksi, mikä sitten saattaa olla joissakin yrityksissä aika iso muutos, että kun avataan tätä tietoa ja useampi pääsee siihen käsiksi, eikä vaan sitten näe sitä lopullista tuotetta tai sellaista versioa siitä tuotteesta, minkä se yritys on kokenut hyväksi. Niin tämän tapaisia havaintoja tästä ja vaikutuksia siitä on aika helposti nähtävillä. Ja tämän lisäksi niin tämän tilaisuuden tarkoituksena on sitten kuulla tarkemmin niitä kommentteja ja kysymyksiä, mitä tähän liittyy.